tilanteessa, kun ei enää päässyt omalle toimistollekaan. Maaliskuun lopulla 20 olin ajamassa mökille. Muistan sen kohdankin, missä mä olin Turun väylällä, kun mun puhelin soi, oli sunnuntai-ilta muistaakseni. Mulle tuntemattomasta numerosta tuli puhelu ja siellä toisessa päässä oli yksityishenkilö. ApuChatin synty oli siinä mielessä aika erikoinen, että se lähti ihan ikään kuin hassusti vaan niin kuin ajatuksesta liikkeelle. Mulle tuli muiden töiden parista niin yhtäkkiä sellainen ajatus, että kaikki paikat oli täynnä tekstiä ja informaatiota ja mediamöylytystä siitä, että miten tämä COVID vaikuttaa ihmisten elämään ja kuinka kaikilla on vaikeaa, mutta jostakin syystä se, mitä tapahtuu perheissä, missä on tosi kuormittunut tilanne, niin tuo ei ollut mitenkään esillä ja se jotenkin pötkähti mun päähän. Mä rupesin miettimään niitä pikkulapsia, ketkä on niissä perheissä, missä tosiaan asiat ei ole mallillaan tai muutenkin ahdistuneita lapsia. Ja sitten mä otin yhteyttä mun yhteen ystävättäreen, joka toimii erityisopettajana ja kysyin, että onko mun ajatuksen etiäinen ihan oikeassa. Ja hän tiesi kertoa, että kyllä tosiaan näin on, että he on opettajina ihan tosi huolissaan näistä lapsista, kun nyt mustelmia ei nähdä tällä hetkellä. Ja sitten siitä lähti virjaan ajatus, että nyt pitää tehdä nopeasti tälle asialle jotain. Ja tietenkin selvitin ensin, että onko mitään nopeaa apua tarjolla, mutta ei sitä niin kuin näkynyt missään olevan. Ja sitten pitää sitten lähteä miettimään, että näisinkin kuinka me tavoitettaisiin tämmöiset lapset, mitkä on hankalassa paikassa ja mikä olisi se tapa, miten ne voitaisiin tavoittaa mahdollisimman tehokkaasti ja kuinka me voitaisiin organisoida sitten joku palvelu, millä me saataisiin näistä tilanteesta koppia. Kun tämä ihminen kertoi mulle, että hei, mulla on idea, nyt me valjastetaan somevaikuttajat näiden lasten avuksi, koska oletus oli, että lapset ovat kyllä edelleen somessa. Ne varmasti seuraa YouTubessa ja TikTokissa ja muualla, niin somevaikuttajia, että meidän täytyy saada somevaikuttajien kautta lapsille viesti, mistä he voivat saada apua, jos he sitä tarvitsevat. Ja siitä lähti ApuChatin ideointi. Yksittäinen muisto, mikä koskettaa eniten, liittyy varmasti siihen ihan ApuChatin alkumetreille. Ja tällainen ApuChat tuommoisena tuotantona vaatii tietenkin monta eri palikkaa toimijakseen ja onnistuakseen. Ja meillä ei hirveästi ollut mahdollisuuksia tehdä tällaista niin kuin vaiheittaista rollauttia, vaan meidän piti pistää kerralla homma käyntiin niin kuin telineistä. Ja se vaatii tietenkin teknologisen toteutuksen, se vaatii viestinnän. Ja sitten, mikä on tietenkin ihan keskiössä, on se, että meillä on olemassa ne ihmiset, jotka vastaa näiden lasten avunpyyntöihin sitten siellä chatissa. Ja tuo oli meillä vielä auki, että miten me saadaan tuo ratkaistua. Ja se hetki, kun Kati osoitti siviilirohkeutta ja sanoi mulle, että me hankitaan jostakin tavalla tai toisella tuo tarvittava resurssi vastaan näiden lasten huutoon, niin se oli varmaan se hetki, milloin nousi eniten kananlihalle, kun tajus, että sellaista siviilirohkeutta ja määrätietoista ja johdonmukaista otetta, niin sitä löytyy tämmöisessä tilanteessa niin paljon, että me saadaan tämä hanke todellakin telineistä irti. ApuChatin tulevaisuus on varmasti sitten enemmän kaikkien muiden kuin minun tai tämän mun tiimin käsissä. Eli me ollaan siirrytty tässä jo sitten vahvasti taustalle, mutta kun katsoo, miten paljon tälle palvelulle on kysyntää ja kuinka paljon me pystytään tällä palvelulla auttamaan lapsia ja nuoria, niin uskon, että tämä tulee olemaan semmoinen hanke ja sellainen palvelu, mikä tulee varmasti säilyttämään kyllä hyvin pitkään paikkansa tässä maailmassa. Toivomushan olisi se, että ApuChatia ei koskaan edes tarvittaisi, jos sellaiseen utopiaan joskus päästäisiin, mutta niin kauan kun se ei ole todellisuutta, niin mä luulen, että ApuChat on oikeinkin tarpeellinen ja hieno palvelu lapsille.